Oppitunti 1. Tyylikäs ja harkittu majoittaminen. Majoitatko usein vieraita kotonasi? Isännöin vieraita säännöllisesti ja harkiten. Suunnitteletko kokoontumisia paljon etukäteen? Suunnittelen useimmat tapahtumat vähintään 2 viikkoa etukäteen. Pidätkö enemmän intiimeistä illallisista vai suuremmista kokoontumisista? Suosin intiimejä illallisia, jotka kannustavat keskusteluun. Miten valmistellaan tila ennen vieraiden saapumista? Siivoan tärkeät alueet ja luon mukavat istumapaikat. Otatteko ruokavaliorajoitukset huomioon ruokalistoja suunnitellessanne? Kysyn aina allergioista ja ruokavalio-ominaisuuksista. Valmistatko useita vaihtoehtoja eri ruokavalioihin? Tarjoan kasvis-, proteiini- ja gluteenittomia vaihtoehtoja. Miten luot tervetulleen ilmapiirin? Käytän lämpimiä valaistusratkaisuja ja hillittyä taustamusiikkia. Käytätkö virallista kattausta joka illallisella? Varaan viralliset kattaukset vain erityistilaisuuksiin. Miten tasapainottelet muodollisuuden ja ystävällisyyden? Yhdistän tyylikkään esityksen rentoon keskusteluun. Otatteko joskus vieraita mukaan ruoanlaittoprosessiin? Kutsun läheisiä ystäviä avuksi sosiaalisemman kokemuksen luomiseksi. Parantaako tuo lähestymistapa yleistä mielialaa? Se luo yhteisiä muistoja ja vähentää isännän stressiä. Miten hallitset ajoitusta tarjoillessasi kursseja? Tahdistan kursseja keskustelun avulla ja pidän huolen mukavista tauoista. Valmistatko tiettyjä ruokia etukäteen? Teen ruuat mieluummin etukäteen pysyäkseni läsnä vieraille. Miten varaudut odottamattomiin vieraisiin, jotka saapuvat etuajassa? Tarjoan virvokkeita ja muokkaan aikataulua ystävällisesti. Asetatteko talon säännöt vieraille huomaamattomasti? Välitän käytännön odotuksista ystävällisesti tarvittaessa. Miten järjestät yöpyville vierailijoille nukkumisjärjestelyt? Tarjoan puhtaat liinavaatteet, peitot ja pienen tervetuliaispaketin. Mitä tuotteita tervetuliaispakettiin sisältyy? Mukana on vettä, laturi ja lyhyt viesti. Miten hoidatte lemmikkejä vieraita majoitettaessa? Ilmoitan vieraille etukäteen ja suojaan lemmikit tarvittaessa. Kysyttekö vierailta esteettömyystarpeista? Pyydän etukäteen varmistamaan, että taloon mahtuu kaikki. Miten käsittelet arkaluontoisia aiheita keskustelun aikana? Ohjaan keskustelua kunnioittaviin ja osallistaviin aiheisiin. Pidätkö koskaan kiistanalaisia väittelyitä pöydässäsi? Sallin vilkkaan keskustelun, mutta vältän henkilökohtaisia hyökkäyksiä. Miten lieventää jännitteitä, jos keskustelu kuumenee? Vaihdan aihetta ja pyydän hiljaisempia kommentteja. Kuratoitko soittolistoja erilaisiin kokoontumisiin sopiviksi? Teen soittolistoja, jotka sopivat tapahtuman tunnelmaan ja tempoon. Miten luot ikimuistoisen ruokailukokemuksen? Keskityn esillepanoon, tuoreuteen ja harkittuihin yksityiskohtiin. Sisällytätkö ruokalistoihin kulttuurillisia tai sesonkiaiheisia teemoja? Sisällytän ruokaan sesongin mukaisia tuotteita ja kunnioittavia kulttuurielementtejä. Miten huomioitte lapset perhejuhlissa? Tarjoan lapsille turvallisia ruokailumahdollisuuksia ja leikkipaikkoja.
Asettatko odotuksia elektronisten laitteiden käytölle? Pyydän tietoista laitteiden käyttöä ja kannustan läsnäoloon. Miten järjestät istumapaikat vilkkaan keskustelun edistämiseksi? Yhdistelen persoonallisuuksia ja vältän hiljaisempien vieraiden eristämistä. Tarjoatteko aktiviteetteja tai eleitä uusille ryhmille? Valmistelen lempeitä jäänmurtajia ja yhteistyöpelejä. Miten varmistat, että vieraat tuntevat olevansa mukana keskusteluissa? Kutsun heidät keskusteluun ja esitän avoimia kysymyksiä. Hallitsetko alkoholin kulutusta vastuullisesti tapahtumissa? Tarjoan alkoholittomia vaihtoehtoja ja seuraan nauttimista huomaamattomasti. Miten toivot sujuvasti majoituksen virheistä? Pyydän lyhyesti anteeksi ja korjaan ongelmat ilman draamaa. Kysyttekö palautetta suurempien kokoontumisten jälkeen? Pyydän palautetta läheisiltä ystäviltäni parantaakseni tulevia tapahtumia. Miten tasapainottelet vieraanvaraisuuden ja henkilökohtaisten rajojen välillä? Asetin selkeät rajat vierailujen tiheydelle ja kestolle. Pidätkö hostingista verkostoitumista varten vai omaksi iloksesi? Molemmat, vaikka merkityksellinen yhteys tuo suurimman ilon. Miten toimitte vieraiden kanssa, jotka jäävät liian pitkäksi aikaa? Annan lempeästi merkin illan päättymisestä ja tarjoan apua lähtöön. Valmistaudutteko lemmikki- tai tuoksuallergikoille vieraille? Vältän voimakkaita hajusteita ja pesen huolellisesti etukäteen. Miten pidätte keittiön toiminnassa sujuvasti tarjoilun aikana? Järjestän kaiken paikan päällä ja otan avun tarvittaessa. Ulkoistatteko koskaan pitopalvelua suuriin tapahtumiin? Palkkaan pitopalveluita suuriin kokoontumisiin laadun ja rauhallisuuden ylläpitämiseksi. Miten luot ikimuistoiset jäähyväiset vieraille? Kiitän heitä lämpimästi ja tarjoan tähteitä tai pienen poletin. Pidättekö yhteyttä vieraisiin yöpymisen jälkeen? Lähetän heille lyhyen viestin kiittääkseni heidän seurastaan. Miten saat vieraat tuntemaan olonsa turvalliseksi ja kunnioitetuksi kotona? Kommunikoin selkeästi ja kuuntelen kaikki huolenaiheet välittömästi. Sovitatteko majoituksen tyylinne virallisille ja satunnaisille vieraille? Räätälöin sävyn, ruokalistan ja tahdin tilaisuuteen sopivaksi. Miten hallitset tarvikkeita ja varastoa toistuvaa majoittamista varten? Pidän yllä listaa perustarvikkeista ja täydennän sitä säännöllisesti. Kannustatteko vieraita tuomaan ruokaa potluck-tyyliin? Pyydän lahjoituksia rentoihin yhteisiin ruokailuhetkiin. Miten säilytät yksityisyyden ystävien luona? Rajoitan kotikääntejä ja pidän henkilökohtaiset tilat yksityisinä. Tarjoatteko pitkien kokoontumisten aikana hiljaisia hetkiä tai tiloja? Tarjoan tarvittaessa hiljaisen tilan levolle ja pohdinnalle. Miten käsittelette poliittisesti polarisoituneita vieraita? Asetan keskustelulle rajat ja priorisoin keskinäistä kunnioitusta. Järjestätkö koskaan teemallisia tapahtumia herättääksesi jännitystä? Isännöin teemoja silloin tällöin tuodakseni esiin uutuutta ja hauskuutta. Miten valmistaudutte isännöimään kansainvälisiä vierailijoita? Tarjoan paikallisoppaita, kieliapua ja kulttuurivinkkejä. Kerrotteko kohteliaasti talon kierrätys- tai energian käyttösäännöistä? Selitän käytännöt ystävällisesti ja annan selkeät ohjeet.
Miten selviydyt majoittamisesta kansanterveydellisten huolenaiheiden aikana? Noudatan ohjeita, tiedotan vieraille ja tarjoan turvallisuusvaihtoehtoja. Luotko rituaaleja tai perinteitä toistuville kokoontumisille? Harrastan pieniä rituaaleja vahvistaakseni yhteisöllisyyttä. Miten tasapainottelet sosiaalista elämää ja henkilökohtaista vapaa-aikaa? Aikataulutan palautumispäivät suurten isännöintitapahtumien jälkeen. Osallistatteko vieraita kestäviin majoittamisen käytäntöihin? Suosittelen uudelleen käytettäviä lautasia ja minimoin kertakäyttöisten esineiden käyttöä. Miten hallitset odotuksiasi tippaamisesta tai aterioiden maksamisesta? Selvitän jaettujen kustannusten järjestelyt kohteliaasti etukäteen. Käytättekö teknologiaa osallistumisilmoittautumisten ja mieltymysten koordinointiin? Käytän tapahtumatyökaluja ruokavaliotarpeiden ja ajoitusmieltymysten keräämiseen. Miten säilytät tyylikkyyden ilman liioittelua isännöinnissä? Keskityn laatuun, en määrään ja harkittuihin yksityiskohtiin. Mitä kiistanalaista majoittamistapaa vältät? Vältän vieraiden julkistamista sosiaalisessa mediassa ilman heidän suostumustaan. Miten varmistat, että vieraasi jättävät sinulle positiiviset muistot? Vaalimme lämpöä, hyvää ruokaa ja tarkkaavaista kuuntelua. Minkä viimeisen vinkin antaisit uusille isännille? Suunnittele huolella, pysy joustavana ja keskity aitoon yhteyteen. Tulen isännöimään useammin ja priorisoimaan merkityksellistä vieraanvaraisuutta jokaisessa kokoontumisessa. Oppitunti 2. Paikallinen taulukko, joka puhuu puolestaan. Mikä on suosikkipaikallinen ravintolasi juuri nyt? Lempiravintolani on pieni bistro keskustassa. Mikä vetää sinua käymään tuossa bistrossa yhä uudelleen ja uudelleen? Ruoka on sesongin mukaista, tuoretta ja huolella aseteltua. Vaihtuuko ruokalista usein? Kokki päivittää ruokalistaa viikoittain torin löydöillä. Miten ruokalistan muuttaminen vaikuttaa vierailuihisi? Se luo odotuksia ja palkitsee toistuvista käynneistä. Onko bistro kallis vai kohtuuhintainen? Hinnat ovat kohtuulliset ja heijastavat raaka-aineiden laatua. Löydätkö arvoa ruokailukokemuksesta? Kyllä, jokainen kurssi tuntuu huolella laaditulta ja oikeudenmukaiselta. Miten kuvailisit siellä vallitsevaa tunnelmaa? Se on intiimi, lämmin ja hiljaisen hienostunut. Vaikuttaako sisustus tunnelmaan? Minimalistinen puu, pehmeä valaistus ja paikallinen taide luovat tunnelmaa. Parantaako henkilökunta kokonaisvaltaista kokemusta? Henkilökunta on tarkkaavaista, asiantuntevaa ja aitoa. Miten tarjoilijat kuvailevat annoksia ruokailijoille? Ne selittävät alkuperän, valmistuksen ja ehdottavat yhdistelmiä. Keskittyykö bistro paikallisiin tuottajiin? Se hankkii vihanneksia, juustoja ja lihaa lähialueiden tiloilta. Vaikuttaako paikallinen keskittyminen kestävyyteen? Se lyhentää ruokakuljetuksia ja tukee alueellisia talouksia. Onko suosituksianne nimikkoruuista? Pahdettu punajuurisalaatti ja hitaasti haudutettu lammasravu erottuvat joukosta. Ovatko bistron jälkiruuat mainitsemisen arvoisia? Oliiviöljykakku sitrushedelmien kera on unohtumaton. Miten viinilista täydentää ruokalistaa?
Listalla on mukana pientuottajia ja monia luonnonviinejä. Valitsetko yleensä viinin vai alkoholittoman juoman? Nautin molemmista, alkoholittomat yhdistelmät ovat luovia ja tasapainoisia. Ottaako bistro huomioon ruokavaliorajoitukset hyvin? He muokkaavat annoksia harkiten gluteenittomille ja kasvissyöjille. Oletko havainnut ravintolassa kiistanalaisia käytäntöjä? Paikallinen keskustelu syntyy jalkakäytävällä olevista istumapaikoista ja naapuruston melusta. Miten ravintola reagoi yhteisön huolenaiheisiin? He ottivat yhteyttä naapureihin ja muuttivat aukioloaikoja ja pohjaratkaisuja. Onko tuo kompromissi parantanut suhteita? Se helpotti jännitteitä säilyttäen samalla ulkoilmaruokailun viehätyksen. Järjestetäänkö bistrossa tapahtumia tai tehdäänkö kokkien yhteistyötä? Se järjestää pop-up-illallisia ja satunnaisia vierailevien kokkien sarjoja. Ovatko nuo tapahtumat suosittuja ruokaharrastajien keskuudessa? Ne myydään nopeasti loppuun ja herättävät vilkasta keskustelua kulinaarisista asioista. Miten ravintola hinnoittelee erikoistilaisuudet? Hinnat heijastavat harvinaisuutta ja tuottajien osallistumista, ja ne ovat läpinäkyviä. Näetkö siellä koskaan julkkiksia tai vaikuttajia? Toisinaan, mikä on herättänyt sosiaalisessa mediassa kohua ja keskustelua. Onko tuo huomio muuttanut ruokailukokemusta? Se toi uusia asiakkaita, mutta keittiö säilytti tasonsa. Täytyvätkö varaukset nopeasti viikonloppuisin? Kyllä, varaukset täyttyvät nopeasti ja suunnittelu on välttämätöntä. Saitko mieluummin siellä lounasta vai illallista? Pidän illallisesta rentouttavana, usean ruokalajin kokemuksena. Kuinka helppokäyttöinen bistro on uusille tulokkaille? Se toivottaa uteliaita ruokailijoita tervetulleiksi ja selittää ruokalistat kärsivällisesti. Kannustavatko hinnat usein käymään tai erityistilaisuuksiin? Se sopii molemmille. Jotkut asiakkaat ruokailevat viikoittain, toiset varaavat pöytää merkkipäiviä varten. Miten bistro pärjää verrattuna kaupungin suurempiin ravintoloihin? Se tarjoaa intiimeyttä ja vilpittömyyttä suoraan maatilalta pöytään, johon suurilla tapahtumapaikoilla on vaikeuksia vastata. Oletko huomannut ruokalistassa näkyviä trendejä? Ruokalista heijastelee siirtymistä kohti käymistä ja juuresta varteen kypsentämistä. Arvostatko näitä kulinaarisia trendejä? Ne syventävät makua ja vähentävät hävikkiä, kun niitä käytetään harkitusti. Miten keittiö selviytyy tarjonnan keskeytyksistä? Kokki improvisoi ja kohtelee rajoitteita luovina mahdollisuuksina. Oletko koskaan nähnyt inspiroivaa ruokalistan ulkopuolista luomusta? Kyllä, spontaanista krudosta ja säilötystä sitruunasta tuli heti suosikki. Miten hinnoittelu heijastaa eettistä hankintaa? Korkeammat hankintakustannukset tasapainottuvat annostelulla ja kausivaihtelulla. Onko bistro vuorovaikutuksessa paikallisyhteisön kanssa ruokailun lisäksi? Se lahjoittaa ylijäämäruokaa lähistöllä sijaitseville turvakodeille ja järjestää ruoanlaittokursseja. Vahvistavatko nämä toimet yhteisöllisyyttä? Ne rakentavat luottamusta ja vastavuoroista tukea naapurustossa. Miten kanta-asiakkaat vaikuttavat ravintolan identiteettiin? Uskolliset asiakkaat muokkaavat ruokalistakokeiluja ja kulttuurisävyä. Onko bistro saanut kriitikoilta kiitosta? Se sai paikallisia palkintoja ja myönteisiä arvosteluja alueellisilta kriitikoilta.
Vääristelevätkö kriitikot koskaan paikan henkeä? Joskus arvostelut keskittyvät trendikkyyteen sydämen ja ammattitaidon sijaan. Miten henkilökunnan moraali vaikuttaa ruokailukokemukseen? Tyytyväinen henkilökunta luo parempaa palvelua ja vieraanvaraisemman tunnelman. Panostaako omistaja henkilöstön koulutukseen ja hyvinvointiin? Kyllä, oikeudenmukaiset palkat, ennustettavat aikataulut ja kehittyminen ovat siellä tärkeitä. Onko keittiö avoinna vieraiden nähtäväksi? Osittainen näkymä solaan osoittaa kunnioitusta läpinäkyvyyttä kohtaan. Muuttaako keittiön näkeminen arvostustasi? Käsityötaidon tarkkailu syventää kunnioitusta tekniikkaa ja työtä kohtaan. Miten bistro käsittelee ruokailijoiden kritiikkiä? He kuuntelevat, pyytävät anteeksi tarvittaessa ja korjaavat ongelmat viipymättä. Onko ruokalista koskaan herättänyt kiistaa kulttuurisesta omimisesta? Keskustelua käytiin aitoudesta ja kunnioittavasta sopeutumisesta. Miten kokki vastasi tuohon arkaluontoiseen kritiikkiin? Kokki kutsui kulttuurineuvojia ja muokkasi reseptejä alkuperän kunnioittamiseksi. Tyydyttikö vastaus kriitikot ja yhteisön jäsenet? Monet arvostivat nöyryyttä ja sitoutumista kunnioittavaan käytäntöön. Suositteletko kokeilemaan sesongin mukaisia maistelumenuja siellä? Suosittelen maistelemaan menuja kokeaksesi kokin täyden vision. Kuinka kauan maisteluateria yleensä kestää? Se kestää noin 2 tuntia ja etenee rauhalliseen tahtiin. Pidätkö kurssien rytmityksestä? Rytmi mahdollistaa keskustelun ja tietoisen maistelun ruokien välillä. Miten maistelumenujen hinnat vertautuvat lauantai-kart-tilauksiin? Maisteluvalikot tarjoavat arvokkaampia kuratoituja ja yhtenäisiä kokemuksia. Söisitkö siellä yksin vai mieluummin seurassa? Molemmat, yksin se tuntuu pohdiskelevalta, seurassa siitä tulee juhlava. Jätätkö tilaa antaa palautetta suoraan kokille? Kirjoitan joskus viestin tai pyydän saada puhua lyhyesti, jos se on sopivaa. Onko kokki koskaan käynyt pöydässäsi? Kokki tervehtii silloin tällöin ruokailijoita ja selittää inspiraatiolähteitä. Parantaako tuo henkilökohtainen huomio ateriaa? Se luo yhteyden ja arvostuksen kulinaarista tarkoitusta kohtaan. Onko pöytien vaihtuvuudesta ja varauskäytännöistä kiistoja? Korkean kysynnän peliaikojen varaamisen oikeudenmukaisuudesta keskustellaan jonkin verran. Miten bistro hallitsee tasapuolisia varauksia? He varaavat osan pöytävarauksiin ilman ajanvarausta ja porrastavat verkkovarauksia. Pitäisikö pienten ravintoloiden mielestäsi olla äänekkäämpiä sosiaalisessa mediassa? Heidän tulisi kommunikoida avoimesti tinkimättä aitoudesta. Miten bistro tasapainottaa suosionsa ja naapuruston vaikutuksen? Se moudroi työaikoja, valvoo kunnioittavaa ulkokäyttäytymistä ja osallistaa naapureita. Suosittelisitko tätä bistroa kaupungissa vieraileville kieliä oppiville? Kyllä, se tarjoaa vastaanottavaisen ympäristön ja kärsivällisen henkilökunnan muille kuin äidinkielisille puhujille. Mitä viimeisiä neuvoja antaisit siellä ensimmäistä kertaa ruokaileville? Varaa pöytä ajoissa, mainitse ruokavaliotarpeesi ja saavu valmiina nauttimaan hitaasti. Varaan pöydän tällä viikolla ja koen bistron itse. Oppitunti 3.
vaihtokaupan taito. Hyvää iltapäivää, Anna. Oletko koskaan ajatellut kaupankäyntipalveluita? Hyvää iltapäivää, John. Olen kuullut siitä. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Monet naapurustoni ihmiset käyvät vaihtokauppaa. He vaihtavat taitojaan ilman rahaa. Mielenkiintoista. Minkä tyyppisiä palveluita he vaihtavat? Jotkut tarjoavat puutarhanhoitoa vastineeksi kodin korjauksista. Toiset vaihtavat ruoanlaiton yksityisopetukseen. Kuulostaa ihan reilulta järjestelyltä. Mitä mieltä olet siitä? Uskon, että vaihtokauppa edistää yhteisöllisiä yhteyksiä. Se rakentaa luottamusta naapureiden välille. Olen samaa mieltä. Tavallaan se poistaa käteisen tarpeen. Juuri niin. Oletko koskaan osallistunut tällaisiin vaihtoihin? En ole, mutta pidän konseptia kiehtovana. Se voi olla win-win-tilanne. Kaikki hyötyvät ilman, että kuluu rahaa. Miten vaihtokauppa aloitetaan? Mitkä ovat ensimmäiset askeleet? Ensin tunnistat taidon. Sitten etsit jonkun, joka tarvitsee kyseistä taitoa. Se on järkevää. Kuka yleensä tekee aloitteen näissä kaupoissa? Se alkaa usein keskustelulla. Joku ilmaisee tarpeen ja ideat virtaavat. Oletko koskaan aloittanut vaihtokauppaa? Kyllä, vaihdoin aikoinaan websuunnittelun maalauspalveluihin. Kuulostaa hyödylliseltä. Millainen kokemus oli? Se oli palkitsevaa. Molemmat osapuolet lähtivät tyytyväisinä lopputulokseen. Mitä yleisiä haasteita vaihtokaupassa on? Väärinkäsityksiä voi esiintyä. Odotusten on oltava selkeitä. Se on totta. On tärkeää keskustella ehdoista etukäteen. Ehdottomasti. Rajojen asettaminen suojelee molempia osapuolia. Oletteko kohdanneet riitoja vaihtokaupan aikana? Onneksi ei. Meillä oli aina avoimet keskustelut. Pidän tuosta lähestymistavasta. Se edistää positiivista ilmapiiriä. Niin todellakin. Luottamus on elintärkeää näissä liiketoimissa. Mitä neuvoja antaisit vaihtokaupasta kiinnostuneelle? Suosittelen aloittamaan pienestä. Kerää kokemusta vähitellen. Se on viisas neuvo. Opi jokaisesta kokemuksesta. Kyllä, ja älä epäröi kysyä. Kommunikointi on todellakin avainasemassa tällaisissa järjestelyissä. Se varmistaa selkeyden ja auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Uskotko vaihtokaupan suosion kasvavan? Uskon, että se saattaakin olla mahdollista, varsinkin kun ihmiset etsivät vaihtoehtoja käteiselle rahalle. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Talous kuitenkin vaihtelee. Juuri niin. Jotkut kokevat vaihtokaupan vakaammaksi talouden laskusuhdanteiden aikana. On kiehtovaa, miten ihmiset sopeuttavat kaupankäyntimenetelmiään. Todellakin. Vaihtokauppa heijastaa luovuutta ongelman ratkaisussa. Mikä on epätavallisin vaihtokauppa, josta olet kuullut? Kuulin kerran jonkun vaihtavan kitaran putkipalveluihin. Yllättävää. Enpä olisi tullut ajatelleeksikaan tuota.
Se osoittaa, kuinka erilaiset taidot voivat luoda ainutlaatuisia vaihtoja. Pidän tuosta näkökulmasta. Se tekee vaihtokaupasta houkuttelevampaa. Niin todellakin. Kaupankäynnissä on lukemattomia mahdollisuuksia. Joten sanoisitko, että vaihtokauppa on tullut jäädäkseen? Uskon, että se kehittyy edelleen. Ihmiset etsivät aina arvoa. Hyvin sanottu, John. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan tätä konseptia lisää. Kiitos, Anna. Jatketaan keskustelua tulevaisuudessa. Oppitunti 4. Jokaisen kodin välttämättömät hätätarvikkeet. Hyvää iltaa, Anna. Mitä kuuluu tänään? Hyvää iltaa, John. Voin hyvin, kiitos. Entä sinä? Pärjään kyllä ihan hyvin. Oletko koskaan ajatellut hätätilanteisiin varautumista? Kyllä, olen harkinnut sitä. On ratkaisevan tärkeää olla valmiina odottamattomiin tilanteisiin. Totta kai. Sillä voi olla merkittävä vaikutus kriisiaikoina. Mitä tavaroita mielestäsi pitäisi olla kotona? Mielestäni ensiapulaukut ovat välttämättömiä. Niillä voidaan hoitaa pieniä vammoja tehokkaasti. Tuo on hyvä pointti. Ensiapulaukku on välttämätön. Mitä muuta? Säilyvät elintarvikkeet ovat elintärkeitä. Ne auttavat sinua hätätilanteissa. Ehdottomasti. Säilykkeet ja kuivamuonat auttaisivat suuresti. Myös vesi on ensiarvoisen tärkeää. Se on elintärkeää selviytymisen kannalta. Todellakin. Vettä tulisi varastoida riittävästi useille päiville. Myös varaparistoilla varustetut taskulamput ovat tärkeitä. Ne valaisevat, kun virta on katkennut. Se on totta. On levotonta olla pimeässä myrskyn aikana. Lisäksi paristokäyttöinen radio pitää sinut ajan tasalla hätätilanteissa. Erinomainen idea. Ulkopuolisen tilanteen tunteminen on olennaista kriisin aikana. Myös työkalut, kuten vasara tai jakoavain, voivat olla erittäin hyödyllisiä. Se on järkevää. Kyky korjata asioita hätätilanteessa on ratkaisevan tärkeää. Onko peittojen pitäminen mielestäsi välttämätöntä? Kyllä, ehdottomasti. Peitot tarjoavat lämpöä ja lohtua vaikeissa tilanteissa. Uskon myös, että pilli voi olla arvokas. Se voi hälyttää apua. Tuo on mielenkiintoinen pointti, John. Se voi todellakin herättää huomiota. Oletko miettinyt tärkeiden asiakirjojen säilyttämistä? Kyllä, tärkeiden asiakirjojen kopioiden pitäminen on viisasta. Niitä on vaikea korvata. Juuri niin. Se voi tehdä stressaavasta tilanteesta vähemmän kaoottisen. Mietin, unohtavatko ihmiset usein nämä asiat. Se on mahdollista. Monet eivät ehkä ajattele niiden tärkeyttä ennen kuin on liian myöhäistä. Kuinka voimme kannustaa muita valmistamaan kotinsa? Uskon, että koulutus on avainasemassa. Tiedon jakaminen voi motivoida toimintaan. Hieno idea. Yhteisötyöpajojen järjestäminen voisi lisätä tietoisuutta. Todellakin. Keskustelut voisivat valaista monia. Haluaisin mielelläni liittyä tällaisiin aloitteisiin. Ne ovat hyödyllisiä kaikille.
Yhdessä voimme luoda turvallisemman ympäristön yhteisöllemme. Olen samaa mieltä. Hätätilanteisiin varautuminen on yhteinen vastuu. Aloitetaan levittämällä tietoisuutta ystäviemme keskuudessa. Kyllä, asetetaan se etusijalle. Jokaisella on oikeus tuntea olonsa turvalliseksi kotona. Minusta tämä keskustelu on ollut varsin avartava. Olen samaa mieltä, John. Kiitos näkemyksistäsi. Kiitos, Anna. Jatkakaamme tiedon jakamista tulevaisuudessa.